TU-urastaja tässä, terve. Tultiin tänne Pikkaralan talvirattaa vähän Tuomaisen Hannun kanssa testailemaan ekaa kertaa tälle talvea. Ja katsotaan, kuvaillaan varmaan ainakin joitakin heittyä, että täällä Pikkaralassa on yleensä ollut talvella 27 väylää ja rata on uudistunut. Tai ainakin kierto on ihan erilainen kuin viime vuonna. Ja tämähän voisi kiertää sillä, että kävisi 9 väylää tai 18 väylää tai 27. Mekään nyt olla muutama niitä, mitä on ollut parina aikaisempana vuonna. Niin joo. Niin on, katoin metsillä on vanhastaan tuttuja väyliä edellisiltä vuosilta. Mutta otin ledikiekon matkaa. Joo. Kyllä minä ajattelin, että ennen pimiä kereitä. Mä otin sen takia, että kun minä kävin siellä ledikapissa heittämässä, niin sitten kun oli ekaa kertaa semmoisia kekkoja, mitä ei ollut heittänyt aikoihin, ja sitten laittoi ledin vielä niihin, niin ne lähti vähän mihin sattuu. Niin mä ajattelin, että jos nyt päivällä niin oppisi niitä tuntemaan vähän niitä kekkoja, että jos tulee käytöä vielä ledeillä heittämässä, niin ettei ne lennä ihan mihin suuntaan sattuu. Mulla ei ole vielä edes talvipäki, että mulla on samat, mitkä kesällä koppasin varreja pummukkaan. No joo, no ei täällä nyt sillä hirveä talvi vielä ole. Ei oo vielä. Tossahan kerkis olla jo talvi täällä Oulussa. Joo, niinkö. Mutta se meni pois, tuli. Mikä se on? Se ei ole takaa kesää, sanotaan takaa talvi, mutta joo. Takaa kesää tuli sitten. Se nyt tuntuu olevan. Niin, tuossa meidän eilen lähti just 3 hengen porukka, niin meidän onkin tässä aikaa jappaasti tässä ykköstiillä. Täällä on varmaan väylät semmonen 50-70 metriä oiska. Niin, se varmaan ei taida olla paljon pitempiä väyliä. Ei. Tässä heti ensimmäinen näyttäisi olevan tommonen 70 metriä aika lailla. Täällä on muuten ratakarttakin. No ensimmäinen on heti 95. Joo. Minä ajattelin, että se on 70 metriä, mutta se olikin 95. No, elikkä täällähän saa heittääkin pitempäänkin, jos haluaa, mutta tosiasia on, että joka väylältä ei tarvitse saada nostopöydiä, että vaikka onkin lyhkäisiä väyliä. Varman päälle ja Leopardi 3, niin jos sillä on sattu väylä. No väylällä jo. Tästä se taas lähti. Meillä oli tuo perinteinen lämmittely, oli auton penkin lämmite, että sitä ne ehkä kannattaisi joskus vähän heittää muutama heitto ennen kierrosta ja vaikka putaatakin muutama putti, mutta ei meni ammattilaisia olla. Paljon tämä on alamäki. On tämäkin. Tämä näyttää ehkä lyhyemmältä mitä onkaan. Urrella jos saisi heitettyä. Eikö niin suunnittelu? Hyvä osuma. Hyvä osuma. Melkeinpä keskelle väylä. Mä ajattelin, että jos me heittäisin kuitenkin putteri. Miten on sitä MD:tä? Joo. Mä en taas olla aika suora, mutta katsotaan ne. Ei saisi kyllä yhtään lähteä ryssen. Ei lähtenyt. Joo, kääntyi vähän yli. Hyvä heitto oli. Matteo oli siirtynyt tuota... Matt Orum. West... Niin, Matt Orum. Joo. Oli siirtynyt Westsidelle. Mitä mieltä? Hyvä pelaaja. No mähän vähän ootin, että se olisi TD:lle siirtynyt, kun TD:llä nyt ei ole oikein nimimiestä kuin se Eerikkinen. Joo, niinpä. Olipa nätti heitto. Se oli ihan hyvä, joo. Oliko se Defenderi? Biofusion? Joo, Biofusion. Vakaampi. Joo. No tuo keltainen, mikä on tosi paljon kulunut. Joo, sen mä muistan. Sulla oli hukassakin se. Joo, se on tuolla Tonilla nyt, se jäi mulla toppilaan.
Mä heitän tämän midarin, koitan saada sen vähän kääntämään yli. Tämähän ei mene tuonne korille asti luultavasti. No meneehän se. No aika lähellä ainakin. Vähän putos alas. Joo, oli se hyvä. Sain tuon tähtäyslinjan oikein. Uskalsin tähätä riittävästi vasemmalle, että se kääntää yli ja peidaa sitten oikealle. Ja niinhän siinä käy. Saatiin ensimmäiset birdit tuohon kolmosväylälle. Ja nyt on tämmönen oikeakätiselle heittäjälle tiukka hyssypäkkäri. Hannu heitti kämmenen pioneerilla rinkkiin. On se. Kääntyi vähän suoraksi, niin meni pitkäksi. Joo. Ei se pitänyt. Piti mennä koko matka hyssässä. Vähän vastatuuli. Joo, niin mietin sitä, että onko tuo midari hyvä, kun minä tässä nyt oikein ylivakkaata. Mä heittäisin tuon ihan ylivakkaan väylitse ja hakisin se vähän sieltä matalaa. Joo. Kummalta puolen tuo puu pitäis heittää? No minä heitin tältä vasemmalta puolelle. En mä tee... Minä heitän kanssa. Tai ainakin yritän. Toivottavasti ei osu tuohon puuhun suoraan. On kyllä haastavaa noloa. No ei se haittaa. Vähän tarpeeksi ilmaa, niin se kerkeää peitä. Hei herranomaista. Oi oi. Nyt on paari vähän tiukas. Nyt on paari tiukas. Totta se. Mulla oli pokki. Pois väylältä. Pois väylältä kakkonen, ykkönen ja keskimatkan putki. Uudiskin merkkaahan tuloksi. Tässä olisi tämmönen, olisiko tämä 65 metriä? Aika joo, lähellä. Joo, aika lailla. Suora heitto. Voi heittää päkkärillä tai kämmenellä, mikä itsestä tuntuu. Hannulla on anössi. Hannu meni heti tuossa yhden heiton etumatkalle. Kahden heiton, niin se otit birdie. Joo. Tämähän on peli pelattu neljän väylän jälkeen. Vähän. Joo. Kokeillaanpa tota ekki. No onneksi jäi väylä, niin helppo paari siitä kuin. Tähän tuo puree, katsotaan mitä tämä ledin kuinka paljon alivattaa. Ei oleta, että sun vähän kääntää yli. No, tää sieltä aika paljon. Joo, no väylälle jäi sekin. No nyt tietää tuonkin, että se on oikeasti alivakkaa tuon ledin kanssa. Opto X Pure. Normaalistihan se saatoin kyllä vähän runtatakin sen yli, mutta anyways. No niin, meillä tilanne tasottu. Onhan taas kummatkin samassa tilanteessa. Ja sitten on tuommoinen, olisiko joku 70 metriä tässä. Ja tämä on selkeästi itselle niin oikean käyhettäjälle kämmenheitto. Miten on tuota peereitä tähän? Joo, oikealla on vähän puutavaraa eessä. Niin. On, sinne ei saa heittää. Katsotaanpa, miten tämä tulee. Tätä ei saisi yli, kääntää niin kuin yli liikaa. Joo. Ei se ainakaan kääntynyt yli, jos ajattelee positiivisesti. Panostin siihen hyssekulmaan, että on riittävästi, niin sitä oli kyllä nyt riittävästi. Rastiin pystyi luottamaan. Joo, ringissä. Kyllä. En tiedä valehteleeko silmä, mutta tämä näyttäisi ainakin joltakin 7580. Joo, jotain semmoista minäkin sanoisin. Tämä on sitten ehkä enemmän kämmenväylä, mutta ei mulla lennä tuonne. Mutta voihan sitä aina reenata. Tässä on vähän vastatuulta, onko semmoinen termiä, että onko se oikein kuinka aliva. Nyt tuo aina ei heittäisi nokka pystyssä. Niin... ihan hyvä. On se väyrästä, mutta ei se kyllä hyvä ole. Joo, puoleen väliin. Vähän reilu puoleen väliin nippana. Semmonen lepakko lerppa tuonne
taivaalle, niin ei se kovin pitkälle voi lentää. No on se pitkällä putilla. Hannu otti pöörin edelliselle ja saalisti taas anössipaikat tietenkin ja vieläpä yhdellä heitolla meni ei. Hyvä heitto, tuli vaan ihmeen pitkät skipit tuolla lopussa. No joo, kyllä se pysähtyi sen rinkiin. Kyllä. Tässä on nyt tietysti vähän myötätuulta. On jo. Samaa purea. Vähän yli, antaa sen kääntää yli tuonne. Vähän on vähän korkeamman kuin viimeisessä teissä. Kääntää liian nopeasti yli, ettei lyö heti kenttä. No ei siinä kyllä korkeasta. Ei, kakko on ringissä. Huono heitto, mutta itsepä heitin senkin. Korjo on vähän tuolla vasemmalla. Tuollainen joku 70 metriä on pahtu. Eikö jäi käteen? Yy, mikä skipi. Ei tullut katrollia, oli niin liukas maa. Mulle tämä pitäisi olla periaatteessa helppo. Mutta periaate on aina eri kuin se, mikä on toteutunut. Heitä kuitenkin midasilla, minulla tähän pitäisi olla etelä vähän nopeampi tiekki, mutta... Kyllä sinä sen minaarilla perillis. Mitä sen saa hyttyä, kun menin pitkä maailma? Ei yhtään hyttyä. Apuu, keskelle puu. Ois se nyt voinut heittää sitä tilannetta? Oo, sitä voinut tilannetta. Oli se liian matala. Mulla lähtee koko ajan liian matalle. Mulla luultavasti käy tuossa niin, että minä menen liikaa tuohon. Tukijala on vähän yli, ettei ei mene se niin kuin pitäisi, niin kuin Jaani opetti, että jättää se paino sinne selkeästi tukijalan taakse. Niin yleensä mulla se, että jos mulla alkaa mennä paino liikaa tukijalan yli niin sanotusti, tai ohi siitä, niin se tarkoittaa sitä, että ne heitot lähtee alaspäin. Niin pitää siihen kiinnittää huomiota. Se ei niin vakkaa kannelmi, ottaisin sen. On hyvä. Melko poimia kyytti. Siinä sitä peedä. Ohka pystyssä vähän liikaa, mutta onko vielä? Joo. Ja vähän lerputtaa. No lerputtaa, ne lähti aika paljon. Se päkkärillä se heitä. Niin se heitot kämmen. Mä ajattelinkin, että päkkärillä, että mitä. Oli kyllä hieno heitto. Joo, se on. Ei mennyt maahan tuo. Me harjoittelen tätä huijausheittoa ja toivon, että se ei osunut. Ei lähde niin liian matalalle. Niin upsiko? Niin. Joo. Tietää vähän kuvata. Ei varmaan näy tuota ei varmaan. Mutta ei se haittaa. Kunhan ei noihin ekaa puita. Haluaisi niin kuin ajaa. Joo, ei osunut ekaa puu. Ei, lyhyt heikko, mutta hyvää harjoitusta. Joo, pitkällä putilla. Joo. Hyvähän tuota upsiakin harjoitella, kun kerrankin on semmonen. Kerrankin ei ole tripla vallo, että sitä olisi estetty harjoittelemasta. Se on joskus arvokas heitto tuo upsi, kun olet semmoisessa paikka, että sieltä ei oikein mitenkään pääse. Ja jos ei granaattiakaan pysty heittämään, niin sitten voi olla upsi hyvä. Joo. Mutta nyt se jäi lyhyeksi. Kyllä me ei ole jotenkin, että se jää, mutta tuli pareena. Nyt onhan 12 väärällä ja Hannu taitaa olla pari kolme heittoa eilen. Joo, varmaan kolme nyt, kun mä otin tuossa tupiin. Niin, sä otit siihen pöytään, aivan. Taas yhden otit kaulaasi. No eipä sinä. Tuu siitäks se jutke.
nyt on vähän lyhkäsempi väylä, mutta ei silti niin helppo, tuon pitää osua. On se siinä putilla, joo. Vähän oikealle. Yllättävän suoraan heti, mä otin pikku hyppiä. No se vähän lipsahti kääestä tuo kiekko. Enemmän tilan puolelta se piti mennä. Mietistään tuota insaneitia. Joo. Tämä on ollut yllättävän vakka. Insanity. Niin, me heitä reilusti tuon vasemman kautta kämmenen. Voittais saa semmoset, ettei olisi niin nerva. Aion antaa taas Hannulle. Kyllä se reheitä. Hyppäs takaisinpäin, eikö tätä korille pääse? Pääsee sitä korille, mutta ei välttämättä oikein birdin paikka ole, kun se taisi mennä puitteen taakse piin. Ero sen kun kasvaa, Hannu otti taas birdin ja mieluun tyytymään paahri. 4 heittoa jo ero. Hyvä avaus. Osuu väyliin nyt nuo avaukset, pitää olla tyytyväinen. Koko viime kesänä ei saanut osumaan väyliin. No joo, siihen nähdään kyllä parannut. Tässä on tii vähän ylöspäin. On se vähän se jo. Tässä on tuo MD, kun tuossa... Miten sen katkaa? Ei kääntänyt. Ei, oli sen verran hyssää. Niinpä. Ei tuota riitä mullekaan lapanneman mahdottomuus. Tässä olisi saanut vähän kääntää yli ja kämmenelle tämä niin kuin tuntuu itselle liian pitkältä tämä väylä, vaikkei tämä varmaan ole edes kovin pitkä. Paljon tämä Hannu olisi? Kun... Mä sanon, että meille varmaan 195. Joo, no, on se ehkä vähän sen verran pitkä, että ei tehdä mieli edes kämmentä yrittää. Että... Vaikka olisi se hyvä sitä reenata näilläkin väylillä. No niin... joo. Tulisi sinne toistoja sitten. Se vaan tahtoo mennä sitten pitkillä välillä niin repimisen, että se hajoaa se heittokoko. No se on juuri näin. Tulee revittyä sitten itsensä rikki ja heittokin rikki. No ei tuo lopputulos niin huono tuolla MD-läkään haluttu kuitenkin ei. Tähän kakkosrinkkiin. Joo. 11. Joo, joku nippanappa kakkosrinkissä. Joo, 14 väylä ja tämä on tuttu väylä edellisiltä talvilta ja haastavan muotoinen väylä. Tuolla on mut hirveäkin pari laukausta. Toivottavasti osuu. Oli sen verran lähellä, että ei tule tänne miksi haavoittunut hirvijuoksu. Eikö jäi käteen? Meni läpi mettästä kun... Menihän sinne pitkälle putille, joo. Sulkia. Mutta mä olis itselle luonnollisempi heittää kyllä niinkö... Selkeästi niinkö tuolla päkkärillä, mutta tämä on pure väylä selvästi, niin harjoitellaan sitten. Unohdetaan tuo yksi puu tuosta keskeltä. Joo. Joo, mutta nyt ei väpättänyt kiekko. Ei, se lähti paremmin käestä. Mutta... Joo. Aina siinä joku on pielessä kuitenkin. Ei tässä vielä ihan valmiita ollut. Joo, porella melkein enemmänkin antsaa pitänyt olla, kun hyssää siitä. Oli jo, minä jotenkin luotin siihen, että me laitetaan siihen tehoa, että se kääntää yli, mutta ei todellakaan kääntänyt. Olisiko ollut sen verran nousappi siinä heitossa kuitenkin. 85. On tämä varmaan tämä vähän alamäkkä, niin vaikea arvioida. Ja sitten tuo kori on painettu tuolla, että se pakottaa oikeakätiseen heittää ja heittämään minummin kämmentäkö päkkäriä. Kyllä tässä ainakin päkkäri antsaallekin on tilaa, mutta se luonnollisempi on selvästi niin kämmenheitto tähän. Joo, joo. On. Pitää niin puuta tuossa oikein. Niin, se on pantu sinne. Se on sen verran tiheä tuo puu, tuo mettä tuosta. Sinne ei kukaan halua vapaaehtoisesti. Joo, ei. Mitä juo välillä? Ensimmäinen juominen ja väylä 15. Juohan sekin. Niin. Ja on hyvä tahti ollut, ei ole ruuhkaa. On. Paljon on porukkaa radalla, mutta liikkuu. Kyllä. Se on kun 27 väylää, niin vaikka parkkipaikka oli aika täynnä, niin täällä ei kyllä ruuhkaa ole. Me päästettiin tuossa yksinäinen heittäjä ohikin. Ja silti ei ole painetta takana eikä eessä.
Täällä Montu sanoo, tuo tuuli vähän pyörii, niin pitää vähän haistella, että mistä se nyt on. Hyvät skipit. Tää on semmonen naksun pitkäksi, mutta varmaan ringissä kuitenkin. Eiköhän se ringissä. Mulla ei nyt hirveätä luottoa ole tähän korjaan, mutta meinataan. Laitat vaan flättinä se sinne. Laitan, älä laita hyssää. Mä laitan lerppaa enkä hyssää enkä rohkaa. No se on hyvä. Kyllä. Ringissä. Päivän ensimmäinen onnistunut tuommoinen niin sanottu teurastajalle pitkä fore, että käänsi se nyt vähän ylikin tuo terni ja sitten kuitenkin palautti sieltä, että pitää olla tyytyvä. Tämä täytyy ottaa ihan kuvata, kun kämmen avaus tänne, ihan nosto. Nostethanpa se kyytti. Hannullakin oli tosi hyvä avaa. Ei heitetä kuten Minarda heitetään väyliksellä, että päästä se perille. Tän on joku juuri, pitää katsoa, onko tämä semmonen. Tämä on poikki. On onneksi poikki, se ei ihan voinut muuten hyvin kaataa. Nyt ei saisi heittää nokka pystyssä vaikka ylämäki. Tai ei kannattisi heittää. On hyvä. Voi vai meni pitkä. Menihän se. Herra Jumala. Olis pitää heittää sen midari. Se oli nyt siellä takana rotkossa se avaus. Sitten se meni sukkana sinne. No ei se mitään. Lähetä paarin ehkä per. Mä kokeilen Explorerina heittää semmosen flexin tuolla. Joo, sano jos mulla on päkitiellä sit. Ei oo. Tuli liikaa antsaa, vaikka flexiähän se hait siihen kyllä. Ei sen näköjään enää kestä tuo kuluneen oikealta tuo tuuli vielä. Joo, se saattanut se tuuli, kun pääsi kiekon alle vielä, niin se ei niin antanut mahdollisuutta enää kääntyä takaisin. Ottanut että sillä Lauri Explorer, se on vakaa. Niin just, se, onko se tuota mitään muovia? No se on tuota ihan sama. Valikohan tämä lusitekseä? Joo. Eikö on tämä ihan opto, mutta tämä siipi on erinäköinen. Onko tuo se, mikä multa sai? Joo. Tämä on se. On ollut ihan hyvä. Tämä on ollut kyllä hyvä. Joo. Riittävän vakka. Joo, otin se Emerson Kiitin lusitäksän pois ja laitoin tuon tilalle. Niin just, Emerson Kiit taisi olla vielä vakkaan. On se joo, on. Semmoinen, oliko se sitä ihan aina ekarana ja semmoinen pöytäpä? Ei ole niitä, se on niitä, olikohan se toisen rani, mutta vakaa se on kuitenkin sekin. Joo. Tätäpä etsiä. Jaha, katsellaanpa meidän kiekot. Hannulla meni tuonne vasemmalle puolelle ja mulla on täällä oikealla. Tässä on kori, niin se meni pitkäksi tänne rotkon puolelle. Tuollahan se näkyy kakkosringissä. Niin se on Hannullakin. Hannulla ei ole vain tuota tavaraa eessä tuolla. En olisi uskonut tänne asti heitä, mutta opin sen, että seuraavalla kerralla me saan täällä heittää sitten tuota midarin tähän. Tai voi tietenkin heittää väyliksen, mutta se pitäisi heittää semmonen korkea hyssä sitten. Niin, että onkin tietty mitä minä heitän. Me heitän tuon leopardin, kun mulla ei... Oho, heitä mulle leopard. Kun ei ole oikein semmoista nopeaa distance driveria. Mutta eihän tuo... Ei mä kokeile sitä terniä tähän. Mä ehkä heittää miten se valo tuossa lentää. Kai se lentää samalla lailla kuin pimiässäkin. Kai se lentää, pitääkö tähän ottaa ledin päälle, kun tämä väri on, no se on joo. Väri on vähän huono tänne talve. Pimeässä ei näe, että missä kulmassa se menee. Niin matala. Ja just tuonne puun taimikon alle, mutta eipä sinne ihan mihin se heiti. Tällä kuluneella
vähän lentokenttälautteja meikään. Entä mie heitin vähän sen montun takapuolelta tarkoituksella, että... Tuossa on kyllä vähän... Siksi mä otin vähän taaempaa sen vauhan. Matala. Matala, ja sulla oli vielä huono tuuri, kun osui suoraan siihen taimeen. Mutta tässähän Hannu antaa nyt pientä siimaa mulle, kun onhan väylällä 17. Meillä on niinku 10 väylää jäljellä. Ja Hannu taitaa olla sen 4 heittoa eellä, niin... Mulla on tuolla niinku niin sanotusti helppo paari tulossa ja tästä ne joutuu vielä hyvän lähärin heittämään. Nyt ollaan niinku semmosella normaali talviväylän pittuilla. Ylämäki ja 50 metriä, 45, 50, 55, jotakin siihen väliin. Tuo mistä tuo tiipaikka oli, niin sieltä sai kyllä tämmönen amatööri ihan tosissaan rykästä. Toki tässä ei ole korkeita puita eissä eikä semmoista, mutta ylämäkeen tuommoinen satkuväylä on aika paljon. Nyt Hannu antoi mulle kyllä sen yhden heiton. Siinä oli hyvä se, että se lähti riittävän korkealle ylöspäin, mutta se... En tiedä mitä tapahtui, se pääsi kippaamaan yli. Joo, se käänsi yli. Kannel olisi melkein pitänyt olla. Niin olisi pitänyt olla. Ottaa niinku varman päälle, että se ei satu mitään vahinkoja ainakaan. Eikä mullakaan tuo paarille tuolla ihan niinku saletti, koska se meni tuohon taimikon alle. Niin sitä ei koskaan tiedä, että kun tämmönen lyhytraajainen ihminen, niin ei välttämättä yleity sieltä kurkottamalla niinku pois kunnolla. Joo, täällä on tämä terni ja tuolla on kori, niin kyllä tästä nyt pitäisi paari saada. Nyt olisi hyvä olla matkassa se pehmeä putteri, se koi. Tuossa on kova maa ja jyrkkä rinne, niin ei lähtisi tulisi rolleja niin helposti. Olisiko tässä semmonen joku 60 metriä? Joo, varmaan 60. Eli putteri takaa tuuli ja purre. Tätä ei kestä tuota... Antsassa ei tarvi laittaa flättinä vaan. Ja muuten hyvä, että tuon suunta oli huono. Joo. Keskellä puu. Joo, olipa huono suunta. Heti kun laittoi olla vähän tehoa, niin se... Tai yritti laittaa tehoa, niin se karkasi tuonne oikea. Joo. Mitä meidän ruopasen tuonne FD2? Niin, päkkäriä vaan. Lentääkö se perin? Tätä vois kokkeen. Tuo on aika jahtaa, mutta tuota... Ei se haittaa. Tähän minä kuvaan. Autoja. Joo, autoja. Tänne tänne kuvata. Ah, se kun oli tiesi, sori. Tämä on vakkaa, joo. Heti kun näyttää pohjan, niin varmaan tuuli tappaa, mutta... Voitahan panna pikkusen antaa. Oi, oi. Ei tää muuta jäänyt pois, kun tää pikkusen antsaa. Tämmöstä se välillä on täällä amatööriheittelyssä. Yrität heittää antsaa, niin heität ylös nokkapystyssä. Ylös se lähti Hannullakin. Ja tosta kun tuo tuuli on vielä, se nappaa mukavasti tuonne kiekon pohjaan, niin se vie sen yllättävänkin kauas sitten. Otetaanpa tuota peedetä tähän. Tässä on semmonen väylä, missä ei ole väylää, niin ei muuta kuin forea tuonne ja silmät kiinni. Puita. Joo, siellä on kyllä. Sinäkin heitit korin, kai se minäkin heitin. Joo, tämä on vähän semmonen, että frisbeegolfissa toivoisi aina vähemmän olevan näitä väyliä, missä ei ole väyli. Kai sitä aina
yksi mahtuu 27 väylän sekson tämmönenkin. Ei ihan liikaa. Oli se pitemmälle kuin mulla, jos ei se rollaa takaisin tänne tiille. Mitä onko kuinka paljon sitä vastatulta, mutta... Nythän P2. Joo. Koittaa välttää noin kaksi ekaa puuta, niin kaikkihan nyt sitten hyvin. Ylämäki tii. Se kääntyi sinne. Joo. Kakkosrinkki. Se ei osunut ekaa puuta. Ei osunut niin. Mutta ei ollut kyllä hyvää heittokkaa. Tuokin tuntuu alivakkaamalta tuon ledin kanssa. Midarilla vai? Sitä heitetään tällä jutke. Katoppa, mennäkö pönttö? Ei. Joo, se oli vähän lopputulos, oli kyllä. Tässäkin oli ehkä vähän vastatuulta. Oli. Sekin vielä vaikutti noihin heittoihin tietenkin. Pitäis olla. Pitäis olla. Me heitän tuo MT3 ja nyt ei liian tiukkana, tää on tuon vauhireidus tuonne vähän vapoite. Tarpeeksi kuitenkin ilmaa. Ei herkkinen venkki. Piti taas heittää tilan kautta, mutta lähti taas kohti kori. Joo. On se vaikeat. On se vain vaikea. Kokeilen taas tämän Björnerillä tuon foreen. Se oli paljon parempi kuin se minun heitto. Lyhyeksi jäi, mutta se puti. No, mutta se oli kuitenkin vähän sen näköinen se heitto, mitä se piti ollakin tälle väärä. Joo. Väylä 23. Oliko se pione? Joo. No on se putila. Joo, vähän liian ei lähtenyt tarpeeksi vasemmalta. Mitähän mietin? On se ringissä. No minä saa kämmenä kohtia. Tällä ternillä. Vastatuulla. On kyllä. Noussut kovasti tämä tuulikierroksen. No taas heittää ainakin tuosta puitten väliin. No se oli kyllä just semmonen. Oli. Pikkuisen tiukempi linja, niin joo. Perfekt. Mutta tosta pääsee yrittää. Olen kyllä Tuomossakin heittoneen koreilla tyytyväinen. Viime talvena minä en olisi edes harkinnut tuohon heittolainen korea, enkä varsinkaan toissa talvena. Nyt sai kuitenkin tuonne about pin high. Joo, ne alkukierroksen vapautuksetkin on jäänyt pois. Joo, se on tuota, minä pikkusen muutin sitä heiton tekniikkaa, niin se ei niin paljon lerpata. Nyt ei ole pitkä väylä ja alamäki. Onpa kasvanut lumen. On, tässä on taas taimikko kasvanut sen verran, että pistää miettimään, että miten heittää. Oi vitsi, se liukasta. Tulee tuuli tuo. Kyllä siihen vielä jäi puttia. Joo, jäi. Liukasta tosta. Joo, me huomaa. Vaikka yritti katsoa tuota alusta, että se olisi. Tiemä nastakengekin on jalassa. Se ei kattunut. Ei ollut paino siellä etujalalla, kun heitin. Se luisti alta. Me luotan sitten se tuuli tuosta. Joo, pitäis kyllä. Onko pitkä? On, liian korki. Puolet liikaa tehoa, ei joo. Sen enempää. Joo. Joo, vähän oli. Se oli niinku täys tuommoinen swingi tuosta paikoltaan, kun olisi riittänyt niinku puolet vähemmän tehoa. Alamäkeä ja matkaa ei varmaan ole edes 50 metriä. Niin. Tämmöistä tämä on, kun ei ajattele kun vain heittää. Tai ajattelee vain puolen väliin asti. Ja sitten saa katua huonoja ratkaisuja. Ei se ole ihme, että ei ole tullut kovin paljon niitä helppoja pöydejä tällä kierroksella, kun on ollut vähän semmoista räiskimistä.
baareihinkin on saanut tosissaan skrämplät. Oi kolitta. Menikö se läpi? Hannu otti edellisellä väylällä taas birdie ja minä onnistuin siinä vielä puttailemaan tuuppa. Eikö poki? Poki, joo. Oi ettäkö lipsahti toi. Pistähän korille. Me pistämme vaan mietin, että on tuo takatuuli ja nuo, että nyt ei saisi heittää liian tiukkaa. Matala. Oi. Tämä on aikamoista tekemistä. On jo. Voi voi sentä. Siinä oli hyvä linja kyllä. Oli linja hyvä, mutta eipä se auto, jos heittää tuommoisen. Taas varmaan astuin tukijalan ylittäjämässä, niin se lähti tuonne alas. Ei ollut muuten ensimmäinen alaspäin heitetty päkkäri tänne. Aloin miettiä enemmän sitä, että pian kyynärpään ylhäällä siinä heitossa. Enkä oikeastaan muuhun keskittynyt. Joo. Niin kun ei pysty keskittymään yhteen asiaan kerralla. On se mulla tullut läpinäköjään tuossa pusikossa. Joo, Hannu heitti tuosta tästä läpi. Pääsin pitkälle putille ja mulla on täällä kakkosringin ulkopuolella. Valitettavasti. Ylämäki. Tästä on... Tuolta nyt tästä pystyy päkkärille heittämään. Niin, vasemman käyn päkkäri. Joo. Tässäkin on taas kasvanut puut, niin pistää taas miettimään. Ja tii on pikkusen eempänä tai lähempänä korja, niin se... Tulee nuo puut niin nopeampaa vastaan puulla. Onko? Onneksi niitä pyyhkeitä Sabilissa kaupasta. Eikö suoraan korjaa kohin? No on se putilla sekin. En tiedä, jonkun verran pitkä putti, mutta ei se nyt sulle paha. Niin kato, jos mä saan tuon putterin tuonne lentämään. Ikinä en ole kyllä saanut, mutta... Joo, ei... Tuuli painaa sen vaan, ei pääse kääntää korille. Joo, no se kuitenkin tietää, että sen saa nyt sinne heitettyä sinne perille asti. Se on jo hyvä tieto. Mutta lähti vain vähän liikaa oikealle se linja, niin... Mutta joo, tästä on tullut nyt itselle putteriväylä. Viime vuonna me heitin tätä midaarilla, silloin kun heitin suoraan. Kaverit on monesti heittänyt oikean jään päkkärillä, niin semmoisen vähän nopeammalla kiekolla hysseä tuohon sitten. Sekin on hyvä vaihtoehto. Me saatiin Hannun kanssa täällä Pikkaralassa kierrettyä kierros ja akku loppu tuossa, olisiko se ollut 26 väylällä? Joo, vika väylä ja kuva. Joo, GoProsta loppu simahti siihen akku, mutta ei se mitään. Saatiin paljon heittoja talteen, ei niinkään kovin hyviä heittoja, mutta heittoja kuitenkin. Ja meillä kävi lopputuloksessa niin, että Hannu heitti pari, -3 ja mulla oli pari heittoa plussaa. Joo. Ei joo. Mitä mieltä sä olit radasta? Hyvä rata. Pari semmoista pitempää, että saa siivuttaakin oikein meikäläisenkin käellä, niin saa heittää täysiä. Mukavan tekninen rata. Sitten kun tulee paljon lunta, niin ei tarvitse pelätä liukastumisia teknisiä ratoja. Mikä olisi lyhin, joku 4-5 ja sitten pisi joku 100-105. No tuo itse asiassa saattaa olla vähän pitempikin tuo, mikä on tuo viimeinen väylä, kun se heitetään Kesä Pro 18 tiiltä, niin tuohon 50 tolpan kohdalla. Joo, on se varmaan yli 100. Joku 110 on. Niin mitä se oli tuo kesärata? Kesärata pittuu 155 metriä. No niin, se on joku 105 sitten varmaan. 105 on varmaan. Mie kans tykkäsin radasta, siellä oli paljon hyviä väyliä, tosi paljon. Ja sitten mahtui sinne pari tosiaan niitä pitempiä. Se ei haittaa tuollaisella 27 väylisellä, vaikka on pari vähän pitempääkin. Ja sitten yksi väylä oli semmoinen, että siitä oli vähän vaikea löytää sitä väylää, mutta sekin on ihan ok. Joo, kuitenkin... tiukka vaikea väylä. Niin. Ei varmaan ollut kuin semmoinen 3 metriä korkeinta se aukko, mistä heittää. Mutta siinä oli kaksi eri aukkoa, että ehkä niinku pasurin päkkärillä tai forella pystyi heittämään. Se oli vähän niinku molemminpuolisemmin.
oli siinä, jos voi heittää vaikka upsiakin, että siinä voi heittää vähän vaikka mitä, mutta tärkeintä oli, että osuisi siihen kapeahan aukkoon, että mikä tuntui itsestä varmimmalta. Niin. Mutta sillä kun ajattelee, että 27 väylää, niin ei oikeastaan yhtään huonoa väylää ollut. Niinpä. On kyllä. Hyvä rata oli. Hyvä rata oli. Kiitos jätkille, kun on rakentanut radan. Joo. Tämä on yllättävän painava tämä toinen kamera. Mulla alkaa käsiin puutua. Ja auto vaikka on kahvakulareineja tehnyt. No ehkä se sen takia on väsyykin, kun on tehnyt kahvakulareineja. Ei mulle tehnyt viikkoon vissiin, mutta kuitenkin. Kiitoksia, kun katsoit videoa. Ei muuta kuin hyviä heittoja. Jeps. Se on moro. Moro.